Moro vaan! Me ollaan tänään täällä tsekkaamassa maastavedon perusteita. Maastavedosta voisi pitää vaikka parin päivän oman seminaarin ja varsinkin siinä kohtaa, kun ruvetaan vetämään kilpaa, niin semmoiset pikkudetailit alkaa nouseen arvoon ihmeelliseen. Mutta tänään katsotaan, miten yksi voimaharjoittelun kaikkein parhaimmista liikkeistä voidaan suorittaa turvallisesti ja tehokkaasti, millaisiin asioihin sun kannattaa kiinnittää huomioon ja niin edespäin, jotta se homma toimii. No niin, sitten voidaan ensimmäisenä katsoa maastavedon lähtöasentoa vähän edestäpäin, millaisiin asioihin kannattaa kiinnittää huomioon. Eli ensimmäinen asia, mistä lähdetään rakentamaan, on jalkaterien asento. Oikein jalkaterien leveys löytyy jostain lantion ja oman hartian leveyden välimaastosta. Kannattaa vähän kokeilla, mikä tuntuu itselle parhaalta. Jalkaterät ehkä hieman ulospäin, semmoinen 5-10 astetta. Ja kun otetaan tangosta kiinni, niin käsien leveys on tuosta jalkojen ulkopuolelta sellainen, mikä itselle tuntuu luontaiselta. Yleensä paras vedolle on aika kapea, mutta kuitenkin sen verran leveä, että se ei ala painaa jalkoja sisäänpäin eikä niinku ahista siinä vetäessä. Semmoinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomioon, on se, että maastavedon aikana sekä lähtöasennossa että ylöstullessa periaatteessa kaikki täältä häntäluusta tänne päälakeen pitäisi olla yhtenä lankkuna. Sen voi testata siten, että laittaa puukepin tähän näin, jolloin pitäisi olla 3 kosketuspistettä täällä häntäluun seudulla, lapaluiden välissä ja takaraivossa. Yleisemmin ihmisten ryhti on hieman sellainen, että pää on painunut eteen, jolloin täällä ei tule tätä 3. kosketusta, joten maastavedon aikana oleellista on se, että tämä asento pysyy koko matkan ajan alhaalta ylös. Sitten toinen, mihin kannattaa kiinnittää huomioon, on se, että maastaveto ei periaatteessa kuuluisi vetää sellaisella niin sanotulla ankkapeppuasennolla, missä on niin kuin perä pitkällä ja selkäkaarella, jolloin täällä keskellä ei tule kosketusta ollenkaan, vaan pitäisi tosiaan osua täällä, tässä keskellä ja täällä ylhäällä. Pää kuuluu vetää sillä tapaa taaksepäin, että jos mä menisin, eli rumamies, menisin antaa Sannalle pusun, niin mitä Sanna tekisi? Vetäisi niin kuin kaksoisleuan taaksepäin. Se on niin kuin pään oikea asento. Sitten jos katsotaan hiukan tätä sivuprofiilia, miltä se maastavedon lähtöasento näyttää, niin jos lähdetään alhaalta päin kattoon, niin paino ensinnäkin hyvin kantapäillä, silleen, että periaatteessa koko vedon aikana varpaat voisi olla ilmassa. Sen avulla saadaan sääriä hieman pystyyn. Entä mikä on sitten oikea perän korkeus? Kannattaa ajatella sitä sillain, että se pitäisi lähteä siitä, missä sun kyykky on kaikkein vahvin. Eli se ei ole ihan täällä pohjassa, ei täältä, mutta se ei myöskään ole täältä suorin jaloin, koska se kuormittaa pelkästään alaselkää tämän jälkeen, vaan se on jostain tästä välimaastosta. Kannattaa vähän kokeilla, mikä tuntuu itselle hyvältä. Lähtöasennossa kannattaa kiinnittää huomioon myös siihen, että kun se paino on täällä takana, niin silloin hartialinja on tässä tangon päällä. Jos paino on kauheasti päkiöillä, mennään tuonne eteen ja sieltä ei tiettyä kilomäärää enempää sitten kyllä vedetä. Tanko kiinni säärissä ja paino tosiaan täällä takana. Otteita on erilaisia. Jos vetää tällä perinteisellä myötäotteella, se on ihan fine. Sitten kun aletaan meneen tosi isoihin romuihin, niin täytyy ehkä siirtyä ristiotteeseen, mikä tarkoittaa, että toinen käsi on myötäotteella ja toinen vastaotteella. Jos vetää ristiotteella, kannattaa vaihdella sarjojen välillä, kummin päin vetelee. Sitten vetäessä erittäin tärkeää on se, että keskivartalo pysyy tiukkana, jotta alaselkä ei mene rikki. Se onnistuu sellaisella liikkeellä nimeltä valsalva manööveri. Voit googletella sitä, jos kiinnostaa. Käytännössä se menee niin, että vedetään keskivartalo täyteen ilmaa ja suoritetaan vähän sama asia kuin tapahtuu silloin, kun istutaan aamulla vessassa tai aivastetaan. Vedetään keskivartalo tiukaksi paketiksi, jonka jälkeen tämä on niin kuin kiveä. Se ei anna siellä periksi ollenkaan. Hyvä valsalvamanööveri onnistuu yleensä sillain, että koittaa vetää ilmaa sisään ilman, että rintakehä nousee, jolloin se ilma tuntuu menevän sinne vatsaonteloon vähän paremmin. Sitten semmoinen asia, mihin kannattaa vielä lähdössä kiinnittää huomioon, on se, että näissä tangoissa on aina hieman väljyyttä täällä painon välissä. Niin se kannattaa vetää sitä pois ennen kuin lähtee tosiaan vetämään. Ikään kuin kiristäisit sen tangon ajatuksen verran ylöspäin siitä lattiasta ja siitä sitten täysiä.
Sitten kun se valsalvamanööveri on haettu sieltä alta pois, niin sen jälkeen lähtöasennon hakeminen ei saisi kestää hirveän kauan, että siihen pitäisi löytää semmoinen oma rutiini, että otetaan paineet keskivartaloon, tangosta kiinni ja vedetään niin lujaa kuin sielu ja ruumi antaa myöden. Että jos se menee sellaiseen kikkailuun, että siellä alhaalla haetaan otetta ja heilutellaan perää ja haetaan selkää suoreksi ja niin edespäin, niin siinä palaa aina hyviä energiamolekyylejä, mitkä voisi nekin kuluttaa siihen nostamiseen. Paljon puhutaan siitä, että mihinkä katseen pitäisi olla, kun maastavetoa lähdetään vetämään. Suosittelisin, että pidä kaularanka selkärangan jatkeena, eli katse on tässä tämmöinen metrin puolitoista eteenpäin. Älä kallista päätä taaksepäin. Sitten, kun ollaan tämä hyvä lähtöasento löydetty, niin voidaan ruveta veteleen toistoja. Tosiaan, kun lähtöasento on hyvä, sääri on pystyssä, sen jälkeen tangon pitää koko matka nuolla sua tuosta sääriä pitkin, reisiä pitkin tuonne lantion saakka. Ja vedä siihen saakka, kunnes ryhti on suora. Älä missään nimessä yliojenna, se on kovaa kamaa alaselälle. Alaslasku suoritetaan itse asiassa tekemällä kaikki sama, mutta vaan toisinpäin. Eli kun lähdetään alas, tanko menee edelleen reisiä sääriä pitkin, perä työnnetään taakse, jolloin polvet siirtyy alta pois. Paino lasketaan hallitusti lattialle. Helvetissä on oman paikka niille, jotka pudottaa tangon suorilta. Siitä vaan vetää. Se, mihin kannattaa kiinnittää huomio, on se, että sen jälkeen, kun tanko on ylittänyt polvilinjan, ainoa, mikä kiinnostaa, on se, että puristetaan perseellä ja työnnetään lantio eteen. Noin. Sitten jos haluaa jotain mielikuvaharjoitteita tehdä, että mitenkä se veto niin kuin lähtee, niin se vedon pitäisi suuntautua siten, että kun paino on hieman kantapäillä, niin se suuntautuu tuonne ylös takaviistoon. Eli voi ajatella vähän, että mihinkä sitä vetäisi, jos yrittäisi hypätä takaperin volti. On sanottu silleen, että jos maastaveto epäonnistuu ja tanko ei nousekaan, niin sun pitäisi kaatua taaksepäin, ei eteenpäin. Siinä kohtaa, kun siirrytään isoihin rautoihin, niin tuolla tangolla on yleensä tapana pyrkiä niin kuin susta eteenpäin kauaspäin, joten sitä voi jopa hieman ehkä painaakin leveillä selkälihaksilla kohti sääriä ja reisiä. Semmoinen asia, mihin kannattaa kiinnittää vetäessä myös huomio, on se, että kun lähdetään sitä lähtöasennosta, niin pitäisi lähteä pää edellä ylöspäin, ei perä edellä. Näyttää suurin piirtein tällaiselta. Näin. Varsinkin jos tangossa on ihan liian paljon rautaa, niin se johtaa siihen, että pää pysyy paikallaan tankolattiassa ja perä nousee, ja sen jälkeen se koitetaan runnoa sieltä pelkällä selällä ylös, ja sehän ei ole sitten hyvä juttu millään. Okei, siinä oli muutama perusjuttu, mitä kannattaa ajatella, kun vetää maasta. Vähän niin kuin nimikin kertoo, niin liike on deadlift, joten jokainen toisto lähtee sieltä kuoletettuna lattiasta. Se lähtö on yleensä maastavedon kaikkein raskain osuus joka tapauksessa, niin sen takia siinä ei kannata fuskata, koska se näkyy sitten tuloskehityksessä aina. Silloin kun treenataan maastavetoa voimaa, eli maksimia ylöspäin, niin kannattaa keskittyä siihen, että se veto lähtee niin kuin tykin suusta. Eli toisin sanoen, jos ajatellaan, että sun maastaveto maksimi on vaikka 150 kiloa, niin sä voit ihan hyvin treenata jollain 80-90 kilolla ja pyrkiä siihen, että se toisto on räjähtävä, että sitä niin kuin puhtaasta voimasta ei ole mitään hyötyä, jos ei sitä pysty tuottaa täysiä. Kenkiin kannattaa kiinnittää huomioon siinä mielessä, että mitä vähemmän siellä on kantaosuutta, niin sen parempi, jolloin sä saat sen painon sinne taakse. Ihan hyvin voi vetää sukkasiltaa, jos se on salilla mahdollista, tai sitten käyttää niitä tarhassa käytettyjä Karjalan piirakoita, semmoisia jumppatossuja jalassa. Ne on yksi vaihtoehto. Maastavetohan lämmitellään maastavedolla, ihan niin kuin kyykkyä lämmitellään kyykyllä ja penkkiä penkillä. Mun kollega Janne sanoi joskus hyvin, että alkulämmittelyt kannattaa ottaa ikään kuin opittujen tekniikoiden kertauksena, jolloin se on ihan sama, että onko sulla tyhjä tanko 40 kiloa, 60 kiloa vai 150 kiloa sun alkulämmittelyissä, niin sen toiston pitäisi näyttää aina samalta. Näin, tässä tämmönen nopea katsaus. Koita näitä juttuja ja tsekkaa, miten ne toimii sulle, ja jos ei yhtään toimi, niin sitten kannattaa varmaan koittaa jotain muuta. Moi! Hei, meidän pitää katsoa yksi...